tullaan seuraamaan tässä kahden museopanssarivaunun käynnistämisnäytöstä. Ilokseni totean heti, että olette kaikki asiantuntijat, joita olette kerääntyneet juuri oikean vaunun eteen. Eli tässä edessä on BMW-1 PS Rynnäkköpanssarivaunu. Vaunu on 60-luvun tuotantoa Neuvostoliitossa. Kehitetty vaunu, jonka käyttötarkoitus on kuljettaa kaikilla jalkaväki mahdollisimman lähelle vastustajaa ja siitä sitten jalkaväkeä kahdeksan ja toimia tulitukena. Tässä on 73 miljoonan pääase, tässä on 3-4 miehistä. Ja sitten tuolla päältä löytyy myöskin ATA 82 ja M-malli. Ja sitten tähän on myöhemmin Suomessa se tiettyjä modifikaatioita tähän vaunuun. Eli siellä on myös tuon Reitmanin Sonic-granaatin heikin. Näitä vaunuja tosiaan tuli Suomeen tuossa 80-luvulla ja 90-luvulla tuli vielä toinen erä siinä vaiheessa, kun Varsovaliitto lakkasi olemassa ja DDR kautta saatiin loppuun, niin se tuli semmoista 10 vaunuja, että ne on ollut semmoinen 1500 vaunuja kaiken kaikkiaan Suomessa. Tämä vaunu, mikä tässä nyt teidän edessä, se on tällaisen älykuntojen vaunu. Ja tullut museolle keväällä 2011 ja tämä on ollut tuolla hallitsevassa hyvässä suojassa ja on siellä säilymään ajokuntoihin. Tämä vaunu painaa 13 tonnia ja näin ollen sitä vaatii sitten moottorissakin jonkun verran tehoa verrattuna esimerkiksi Hollandin henkilöautoon. Siinä on V6 dieselmoottori, myöskin neuvostolainen moottori, joka tuottaa 300 hevosvoimaa. Maksimisopeus tällä vaunulla on 65 kilometriä tunnissa ja tämä on, voitte tuolta vuosinikolta ehkä myöhemmin kysyä, niin tämä on aika mukava ajaa, eikö niin? Mikko on kuljettaja nyökyttelee, kun meillä on reilu niin, niin kuin hän ymmärtää, että tietysti nyökytellä, eli tätä ohjataan tällä hetkellä, niin kuin se on. Mutta ei puhuta enempää, vaan laitetaan tämä käyntiin. Nyt on varoitan kyllä sen verran, että te, jotka olette siellä minusta vasemmalla, niin tuossa on pakokaasujen poistunut aukko, niin se voi lykätä öljyä. Te olette kyllä moottorimiehiä ja naisia, vaan huomaan, että öljy ei ehkä sinänsä haittaa, mutta äiti voi olla kotona vihana, kun menee likaisella vaatteessa takaisin. No niin, hyvä, laitetaan käyntiin. Ja ammattimies, niin hän varmaan voisi tuossa soittaa melkein porilaisten markkien sopivasti, kun syöttöön tuonne koneelle painaisi. Tällaisessa vaunussahan on aika kova kulutus, siis nyrkkisääntö näistä raskaammista vaunuista, että ne kuluttaa noin
3 litraa kilometrillä, jos suhteutetaan sitä nykyautoihin, eikö niin, niin tällaisella panssarivaunulla pääsisi suurin piirtein tuohon moottoritien rampille, kun sitten sillä henkilöautolla olisi pitkällä jo hyvinkään toisella puolella menossa kohti Helsinkiä sitä polttoaineen määrä. Hyvä, tämä oli tässä hetken kuluttua, voit tulla Nikoa jututtamaan, mutta mennäänpä katsomaan, miten sitten kehrää tuo T-72 taistelupanssarivaunumoottori. Voitte seurata täältä. BMP.